Tässä on kyllä ihan sikanopea ennen kuin sä lähet. Joo, mä oon vähän raffin näköistä. Mä ensin leikkaan nyt vähän, ne on vähän pitkät. Ja sitten vähän viilataan niitä. Joo, ja mulla on tämmönen vihreä vaniljanasta. Mun mielestä sopii sillä aika hyvin. Sitä nyt aukees. Sitten mä laitan sulle tämmöstä seerumia. Tää on ihan sika hyvä kynsinauhoille. Joo, ja sitten laitan vähän kesäpää. Sulla on kuuloikaiset kädet, niin... Joo. Ihan sika hyvän näköisesti. Sopii sua ihan sika hyvä. Moikka!